Kattokaa mikä näköinen. Rupee näyttää joltain American. Mikä tää on tää tota? Amerikkalainen bensanmyyjä jostain. Mikä se on? En tiedä. Kun on just herännyt, niin ei pysty. Älä syki kuva. Mä haluun kylmemmäksi. Mä niin en saa kylmemmäksi. Voi vitsi, nyt meni. Tää ei oo kylmyys. Tää ei oo niinku warmt. Tai jotain muuta. Nyt on kyllä... Mitse kun sais jotenkin? Mulla on aamurähmät vielä. Tää lippis aina joko liikaa tai liian vähän. Voi perse, ei se. No, ihan jees. No niin, nyt. Ylilaudalla oli lankaa. No, en mä tiedä, en mä halua kiroilla tässä videolla. Mut se SL alkava sana, missä on AATANA, niin en mä halua kiroilla, mut se sana olisi sopinut tohon, että ylilaudalla oli lanka. Vämpyyrielokuvista. Ai niin, toimiikohan tässä netti enää? Ei varmasti toimi. Ei toimi. Aika hyvä VLAN antenni. Ota vähän. Niin nyt selvitetään. Ah, 80-luku tuo käytännöllisten efektien, practical effectsien ihmemaa. Tiedätkö, jos sä lähdet hakemaan semmoista tietynlaista, tai jos sä sivuutat semmoisen tietynlaisen camp-arvon, mitä näillä elokuvilla on, ja olet valmis pitämään hauskaa popcorn-astian kanssa Halloweenina, niin kyllä nämä vampyyrielokuvat kaikkien ihmisten tulisi katsoa. Fright Night, Fricht Nicht, 1985. Ja heti 2 vuotta sen jälkeen The Lost Boys, 1987. Mikä tekee näistä elokuvista sitten hyviä? Nämä eivät välttämättä ole, tiedätkö, herrasmiesmäisiä, vaikka joissain näissä on vähän, toisessa viedään vähän enemmän semmoiselle, tiedätkö, punk kautta renegade-linjalle se pääpahis, ja toisessa on semmoinen sulava herrasmiesmäinen viettelijä-vämpyyri, niin mun mielestä se, että 80-lukulaisinfuusio tulee, tiedätkö, näihin kahteen leffaan silleen, että siellä on se 80-luku tehnyt yhteen törmäyksen vampyyrielokuvagenren kanssa, ja nämä kaksi elokuvaa ovat mielestäni prime examples of that. Mutta näissä molemmissa on vahvuutensa ja molemmissa on heikkoutensa. Ensinnäkin päävampyyriä näyttelee Lost Boysissa Kiefer Sutherland, mikä on ihan jees. Siis yllättävän jees, semmoinen aika niin kuin template pahis, ehkä vähän se. Mutta ne on kuitenkin coolin näköisiä ne vampyyrit sitä hommaa tehdessään. Sitten Fright Nightissa Chris Sarandon näyttelee Jerry Dandridge-vampyyriä, ja hän on sitten enemmän semmoinen sulava, karismaattinen, smoothi, suave vampyyrityyppinen, koska mun muistaakseni, saatan toki olla väärässä, tässä Fright Night-elokuvassa ei niin hirveästi ole päävampyyri pois lukien, niin ei niin hirveästi ole vampyyrejä. Sen takia melkein koko vampyyrimäisyys lepää sen yhden ihmisen harteilla. Ja sen takia sen vampyyrin täytyykin olla merkittävä, joten vampyyri-hahmo on väkevämpi kauhun yössä, Fright Nightissa. Ja se, mikä näitä 80-lukulaisia leffoja, kahta 80-lukulaista leffaa yhdistää, on, että okei, Lost Boysissa on saakelin kova se vahvuus,
Vampyyrin metsästäjät ovat kaksi poikaa, jotka ovat katsoneet niin sanotusti liikaa leffoja. Ja he sitten varustelevat, tiedätkö? Varustelu on kaiken A ja O. Näissä elokuvissa se et voi katsoa vampyyrileffaa. Se on vähän kuin sä katsoisit Arskan Kommando ilman, että se laittaa, tiedätkö, puukot ja lataa haulikon ja pistää vitsi granaatit vyölle. Sun täytyy ymmärtää, että varustelu on kaiken A ja O vampyyrielokuvissa. Sun täytyy tajuta se silleen, että elokuvassa Lost Boys kelaa. Ne vitsi täyttää vesipyssyt pyhällä vedellä, ne hommaa karlikkiä, ne ottaa kaikki setit, tietsä, tekee vaarnat, steikit, eli steaks are high, tietsä, kaikki, niinku, kaikki varustelua he jees. Mutta tässä tulee niinku semmoinen mielenkiintoinen kontrasti. Pemissiivi surfii aalus kestofaalus. Tulee siinä välissä, tietsä, esiin, kun sä mietit, että no okei, kuka on sitten tämä antagonisti? Ei kun antagonistit ollaan nyt käsitelty. Kiefer Sutherland ja Jerry Dandridge, okei? Okay? Mutta kuka on sitten protagonisti? Niin se on mun mielestä hauskaa. Ensin sulla on niin sanottu tavallinen ihminen, joka joutuu ongelmiin vampyyrien kanssa silleen, että ei saakeli, kenelle mä soitan, täällä on vampyyri. Niin se on jännää. Fright Nightissa he ottavat yhteyttä semmoiseen veteraaniin, niin kuin telkkarissa toimivaan, vähän kyyniseen, semmoiseen ehkä uransa ehtoopuolella olevaan TV. Se on vähän niin kuin tietysti TV-evankelista, mutta niin kuin vampyyrimaailmassa. Ja hän ei tietenkään usko heitä aluksi, koska hän on tottunut siihen, että vampyyrit ovat sepitettä ja elävät vain TV-universumissa. Ja sitten mun muistaakseni Lost Boysissa taas haetaan just nämä tosi ultra groovy jätkät, jotka on Ines Kenesti. Se on tärkeää 80-luvun leffoissa, että ne tekee semmoisen tutkimusmatkan vampyyrien loren maailmaan, ja ne menee tietysti jonnekin pelottavaan paikkaan, missä ne vampyyrit uinuu, ja sitten ne yrittää aina niin kuin tavallaan seivästää tai ampuu vesipyssyllä, missä on pyhää vettä. Niin tämä mun mielestä oli tärkeää. Katsotaan vielä Castlevania 2, IMDb, mitä vittu, niin kato aina, no niin kato, tää on tärkeä ymmärtää, sun on tärkeä ymmärtää, että tää on vampyyrielokuvien trifecta. Kauhun yö, 85, Lost Boys, 87, sitten samana vuonna 87, Castlevania 2, Simon's Quest, missä, niin siinä tiedät samalla lailla, sä laskeudut vampyyrien universumiin, ja sä niin kuin lähdet sille tutkimusmatkalle, mikä on tosi olennainen osa sitä koko, että sä oot ensin peloissas, sit sulla on konfrontaatio, sit sä haet jotain apua, ja se keneltä sä haet sitä apua, niin jännästi toisessa se on niin kuin vähän semmoinen Goonies-tyyppinen, voidaan katsoa vielä Goonies IMDb, koska tääkin on tärkeetä. Tämä tavallaan nivoutuu siihen, koska jossain vaiheessa ilmeisesti kirjoittaja ajatteli silleen, että no mikä, ai nyt loppu internetti, nyt loppu leikki Heikki, vähän niin kuin Faija sanoi ennen kuin se turpaa veti, mutta kuitenkin näillä main oli tärkeä nojata siihen, että lapset tulivat kuvioihin. Ja se oli mun mielestä freesi, semmoinen tuore twisti tähän asiaan, että otetaan lapset vampyyrimetsästäjiksi. Eli se on tavallaan niin kuin peilikuvajainen tuohon kauhun yöhön Fright Nightiin nähden, että sä käyt hakemassa semmoisen veteraanin vampyyrin metsästä ja semmoisen harmaantuneen herrasmiesmäisen. Kun taas sitten 2 vuotta myöhemmin saatatkin yhteyden 2 poikaan. Vähän niin kuin, mä sanon nyt, mä en tiedä miksi mä haluan sanoa oikein surffaripoikaa. Ehkä se oli kuin rantakaupunki tai jotain. Mutta he olivat hyvin nuoria ja he tiesivät, että silloin todellakin tiedettiin, mistä vampyyrien loressa on kysymys, että haettiin niinku vesipyssyt ja varustettiin ne pyhällä vedellä. Niin se oli mun mielestä jännä, kun ylilaudalla tosiaan tuli tämmöinen lanka, että ei juma, on muuten joskus kai nähnyt tästä jotain, vois kattoa. Niin siellä niinku oli silleen, että Lost Boys, että ei ole nähnyt Lost Boysia. Mutta siis totta kai, hei, mä en ole vihamielinen entiteetti. Mä ymmärrän, että jos sä kysyt neuvoa vampyyrielokuviin, niin silloin sun kannattaa kysyä, jotta sä voit tietää. Niin mä oon nyt tullut tänne niin kuin ikään kuin valottamaan tätä
täyttämään teidän päänne tiedolla siitä, mitä on metsästävän pyreä 80-luvulla. Yeah, boy! Niin, se on kuitenkin silleen, että mä olin tulossa siihen, että se itse asiassa tässä kauhun yössäkin sillä vampyyrien riivaamalla koulupojalla, kuinka ollakaan, just so happens, sattuu olemaan semmoinen koulun hyljeksimä, vähän niin kuin modernissa Stranger Thingsissa voisi olla vähän Eddie-tyyppinen, mutta vielä friikimmäksi kirjoitettu hahmo, sattuu tietämään vampyyreistä vähän enemmän ja kertoo sitten, että laita valkosipulit kaulaan ja varusta itsesi pyhällä vedellä. Ja sitten on tietenkin nämä klassiset, että näkyykö hänellä peilikuvajaista ja näin poispäin. Mutta mun mielestä se 80-luvulla oli erinomaista just se varustelu, siihen Loreen pureutuminen, että sä niinku rupeat selvittää, mitä vampyyrit on, ja sit sä hiivit semmoiseen majapaikkaan, missä ne on, niinku tiedätkö, levossa päiväsaikaan, ja sit ne aukee silmät, ja on piilarit ja kaikki maskeeraukset kondiksessa, ja sitten tietenkin groovy soundtrack, mun mielestä Lost Boysissa, nyt ei pysty niinku sanoa, että oliko hyvä, mut kauhun yö, let me tell you, tiedätkö, onks täällä full cast jossain, että kuka on duunannut musat, kauhun yö, Fright Night, 1985, niin se on mun mielestä se Terminaattori-ukko. Siis, miten mä en nyt muista, kato, kun tässä ei ole internautti-yhteyttä nyt, ei ole internettiä vai onko? Onko yhteys? Internet-yhteys, okei. Okay. Fright Night Movie Composer. Brad Fiedel. Säveltänyt niinku Terminaattorin, mä ymmärtäisin, että se on sen säveltänyt. Di-di-di-di-di-di. Pidim-pim-pidim. Kling-klang. Niin, tiiätsä, Brad Fiedel iskee sun tajuntaa semmoista vampyyrimusaa, mutta semmoista sensuellia syntikka viettelysmusaa Fright Nightissa. Ja sit se on camp. Se on niinku silleen, että voi vittu, joku voisi tavallaan olla semmoinen, tiiätsä, vampyyri elitisti tai plebiaani tai patriisi tai joku tämmönen patriisi. Mä lasken itteni sinne patriisien joukkoon selkeästi. Niin tiiätsä, kyllä 80-luvulla se syntikka iskee sinne tajuntaan ja sä menet sinne vampyyrien maailmaan ja sä varustat itses vesipyssyllä, missä on pyhää vettä ja vitsi, sulla on karlikkiä ja krusifiksei. Niin kyllä sun pitää silloin nähdä, kuinka 80-luku sulautui yhteen tämän vampyyrimeiningin kanssa. Joo, vittu saatana. Ja se just, että sä olit nuori silloin. Tee itelles palvelus, jos sä oot nuori nytten, niin hyppää vampyyrien maailmaan, sä et tuu katumaan. Mulle se just se 80-luvulla se löytöretki ja se seikkailu, se tuntematon, se asioihin tutustuminen, pelottavat möröt ja kaikki sellainen, se ei välttämättä ole semmoinen aika, mitä mä tuun enää ikinä saamaan koskaan takaisin. Vampyyrien aika on nyt. Sun täytyy ymmärtää se. Ja varsinkin 80-lukulaisten vampyyrien, ne on tulossa. Hei, hyvä Halloweeni kaikille niin. Niin joo, ei mulla tässä varmaan sitten sen kummempia, että ylilaudalla oli, niin mä en halua, onko mä kiroillut tässä, voi vitsi, jos mä oon kiroillut, anteeksi bendeleesti, että mä oon kiroillut tässä videosti, että sä. Eli, mä en tiedä, mä pureuduin nyt tärkeimpiin juttuihin, mä rupean lopettelemaan, mä tiedän, että mä en kertonut tätä niin hyvin kuin mä olisin voinut, mutta pointti tuli kuitenkin selväksi. Lost Boys, Fright Night. Mulla on ehkä vähän enemmän, tiedätkö, sydänkallellaan Fright Nightiin. Lost Boys vähän häviää, koska siinä ei ole tietysti semmoista superkarismaattista hypervampyyri-actionia, mutta siinä on helvetin cool just se varustelu ja Loreen tukeutuminen ja vesipyssyt, missä on pyhää vettä, niin come on, et sä voi mennä senkaan mistiin, jos 80-luvulla on varustelutuokio, niinku Commandos varustelu. Kyllä varustelutuokio oli niinku. Okei, hei, sori, että mä nyt lopetan. Kattokaa vampyyrielokuvia. Ei muuta kuin kiitos, että katselitte ja moi moi. Tosta piu piu.